Tämä pikakäyttöopastusvideo opastaa sinua Post Story Bearin ja Play Story Creator-sovelluksen käytössä. Ensimmäinen tehtäväsi on mennä laitteesi sovelluskauppaan. Post Story Bearin Story Creator-sovellus on saatavilla iOS App Storessa tai Google Play Storessa Androidilla. Ennen kuin aloitat sovelluksen ensimmäistä kertaa, varmista, että karhullasi on paristot ja se on päällä. Akkutila ja virtakytkin sijaitsevat läpän alla poen pohjassa. Kytke karhu päälle virtakytkimestä. Jos korvat vilkkuvat, karhussa on jo paristot. Muussa tapauksessa tarvitset ristipääruuvimeisselin avataksesi akkutilan ja asentaaksesi 4 AA-paristoa. Kun olet asentanut sovelluksen ja laittanut paristot paikoilleen, olet valmis aloittamaan tarinoiden luomisen Poe Story Bear nallesi. Kytke Poe päälle ennen sovelluksen avaamista. Vasemmalla oleva korva, jos se olet Poen edessä, vilkkuu sinisenä, mikä osoittaa, että hän on valmis yhdistämään. Loppuvideon ajan, kun mainitsen karhun vasemman tai oikean korvan, tarkoitan sinun vasenta tai oikeaa puoltasi. Nyt käynnistä sovellus. Saatat nähdä viestin laitteesi käyttöjärjestelmältä, joka kysyy, haluatko sallia sovelluksen käyttää Bluetoothia? Varmista, että vastaat kyllä. Jos vastaat ei, sovellus ei toimi, eikä sovelluksen uudelleen asentaminen korjaa tätä. Valitse nyt haluamasi kieli. Valitsemasi kieli asetetaan profiiliisi ja se vaikuttaa sekä näytöllä olevaan tekstiin että Poen käyttämään kieleen tarinoita kertoessaan. Seuraavaksi saat ponnahdusviestin, joka muistuttaa, että Poe tarvitsee Bluetooth-yhteyden toimijakseen. Tässä viestissä on 2 painiketta, joko OK tai älä näytä uudelleen. Napsauta jotakin näistä painikkeista vahvistaaksesi, että olet lukenut viestin. Seuraavaksi näet vahvistusnäytön. Tässä vaiheessa sovellus yhdistää nallen ja tallentaa lelun tietokantaamme. Varmista, että Pon sininen korva muuttuu vilkkuvasta sinisestä kiinteäksi siniseksi. Tämä osoittaa, että hän on yhteydessä laitteeseesi Bluetooth Low Energy-yhteyden kautta. Polla on itse asiassa 2 Bluetooth-yhteyttä. Yksi sallii sovelluksesi ohjata Pota. Toinen mahdollistaa tarinoiden suoratoiston ilman niiden lataamista ensin. Varmistusprosessi voi kestää 10–15 sekuntia. Seuraavaksi näet loppukäyttäjän lisenssisopimuksen. Tämä sisältää kaikki lailliset säännöt Poon käytölle. Valitse valintaruutu ja hyväksy jatkaaksesi eteenpäin. Nyt määrität profiilisi. Nämä tiedot auttavat Poota luomaan henkilökohtaisia tarinoita ja käyttämään kieltä, joka sopii sinulle. Po ei sano loukkaavia nimiä. Jos Po ei koskaan mainitse nimeäsi, kokeile käyttää oikeaa etunimeäsi lempinimen sijaan. Ikäsi on myös erittäin tärkeä. Valitsemasi ikä vaikuttaa saamiisi tarinoihin ja kieleen, jota Po käyttää. Po saattaa jopa toivottaa sinulle hyvää syntymäpäivää, kun erityinen päiväsi koittaa. Sinun on täytettävä kaikki kentät ja napsautettava ympyrää luodaksesi itsellesi avatar ennen kuin jatkat. Voit päivittää nämä tiedot milloin tahansa ja vaihtaa Po-sovelluksen kielen haluamaasi kieleen säätämällä kielen profiilissasi. Voit myöhemmin päästä profiiliisi klikkaamalla hammasratasikonia näytön oikeassa yläkulmassa. Jos karhusi on uusi, Poen ohjelmiston päivittämiseen tarvitaan todennäköisesti laiteohjelmistopäivityksiä. Kun saat kehotteen, valitse päivitä nyt. On tärkeää olla sammuttamatta Poeta tai sulkematta sovellusta, kun tämä päivitys on käynnissä. Päivityksen aikana edistymispalkki liikkuu ja saatat nähdä korvien vilkkuvan ajoittain. Jokainen päivitys voi kestää jopa 90 sekuntia ja saatat nähdä useita päivityksiä peräkkäin. Kun kaikki päivitykset ovat valmiit, näet päivitys valmis valintaikkunan. On suositeltavaa sammuttaa Poe, odottaa 3 sekuntia ja käynnistää hänet uudelleen hänen ohjelmistonsa täydelliseksi palauttamiseksi. Nyt sinun pitäisi olla päävalikossa. Päävalikko on se, mistä aloitat aina avatessasi sovelluksen. Taloikoni vasemmassa yläkulmassa on kotipainike. Kun napsautat tätä mistä tahansa näytöstä, palaat päävalikkoon. Sen oikealla puolella ovat tarinapolettisi. Jokaisella Poe Bearilla on tietty määrä mukana tulevia tarinapoletteja. Jokainen luomasi tarina maksaa 1 tokenin. Lisätokeneita on pian saatavilla sovelluksen sisäisillä ostoilla. Kirjastostasi löytyvien tarinoiden pelaaminen ei maksa tokeneita, joten voit toistaa luomiasi tarinoita niin monta kertaa kuin haluat. Näytön yläreunan oikeanpuoleisin kuvake vie sinut asetuksiin, joissa voit muokata profiiliasi. Asetusrattaan vieressä oleva paljas päämuotoinen kuvake ilmaisee Poen yhteystilan. Suoratoistaaksesi tarinan Poelle, mene laitteesi Bluetooth-asetuksiin ja yhdistä se Poeen. Sinun tarvitsee tehdä tämä vain kerran. Parituksen jälkeen palaa sovellukseen. Jos paljas päämuotoinen kuvake asetusten vieressä on vihreä, Poe on täysin yhteydessä. Jos se on valkoinen,
Poe on yhteydessä vain suoratoistoa varten. Jos se on punainen ja siinä on huutomerkki, Poe ei ole yhteydessä. Jos näet punaista, varmista, että Poe on päällä ja että hänen korvansa ovat valaistuina. Nyt on aika luoda ensimmäinen tarinasi. Tarinoita voi luoda 3 tavalla. Uusi tarina, vaihtoehdon avulla, voit valita kaikki hahmot ja ideat tarinaasi varten. Yllätystarina luo tarinan automaattisesti puolestasi. Ehdota ideoita minulle antaa Poe ehdottaa ideoita, mutta voit muokata niitä ennen tarinan luomista. Jokainen tarinatyyppi maksaa 1 tarinapolettiin luodakseen. Tarinakirjastopainike vie sinut näytölle, jossa on kaikki luomasi tarinat. Täällä voit kopioida tarinoita P:lle tai poistaa ne hänen muististaan. Kun Poe ei ole yhteydessä sovellukseen, hän voi soittaa vain tarinoita, jotka olet tallentanut hänen muistiinsa. Vaihda tarinoiden otsikoita vasemmalla korvalla. Poe kertoo jokaisen tarinan otsikon. Jos haluat kuunnella tarinan, paina oikeaa korvaa. Tämä aloittaa valitun tarinan. Paina oikeaa korvaa uudestaan keskeyttääksesi tarinan. Paina sitä kerran lisää jatkaaksesi. Lopettaaksesi tarinan ja selataksesi seuraavaan otsikkoon, paina vasenta korvaa. Kun olet yhdistettynä sovellukseen, näitä korvanäppäimiä ei käytetä. Sovellus hallitsee tarinan toiston ja tauotuksen. Kun luot uuden tarinan, aloita tarinatyyppien valintanäytöltä. Valitse millaisen tarinan haluat tehdä, kuten satu tai seikkailu. Jatka eteenpäin napsauttamalla seuraava painiketta. Joskus painike ei muutu oranssiksi, mutta voit silti napsauttaa sitä. Tämä on tunnettu virhe ja se korjataan pian. Nyt näet Ideat-sivun pääruudun tarinan rakentamiseen. Yli 500 ideaa on valittavana jaettuna 4 kategoriaan. Hahmot, esineet, juonielementit ja tapahtumapaikat. Kokeile näitä luovien tulosten saavuttamiseksi. Hei Marjorie, SGD's tarinas. Koneet ovat ideoita, jotka muokkaavat tarinan kulkua. Tapahtumapaikat määrittävät, missä tarina tapahtuu. Jos valitset oikean maailman kaupunkia tapahtumapaikoiksi, Poe lisää mielenkiintoisia yksityiskohtia niistä paikoista. Valitsemasi ideat vaikuttavat suuresti tarinan lopputulokseen. Voit valita enintään 12 ideaa, mutta parhaat tulokset saavutetaan yleensä 8 tai vähemmällä. Hauskanpidon vuoksi kokeile sekoittaa hullunkurisia tai odottamattomia ideoita yllättävien tulosten saamiseksi. Lisätäksesi idean tarinaasi, klikkaa kuvaketta. Valittu idea ilmestyy näytön alaosaan. Poistaaksesi idean, klikkaa alhaalla olevan kuvakkeen X-painiketta. Hahmoilla on erityinen ominaisuus. Hahmon klikkaaminen kerran lisää heidät tarinaan. Klikaaminen toisen kerran tekee heistä sankarin. 3. kerran klikkaaminen tekee heistä pahiksen. Kun mä napsautat 4. kerran, hahmo palaa neutraaliksi. Kun olet valinnut ideasi, napsauta seuraava painiketta luodaksesi tarinan. Sinua pyydetään vahvistamaan tarina tokenin käyttö. Napsauta OK jatkaaksesi tai sulje valintaikkuna, jos muutat mieltäsi. Kun tarinasi on luotu, näet vaihtoehdot sen esittämiseen laitteellasi tai Poen kautta. Napsauta Play Story. Jos tarina ei toistu Poen kautta, mene laitteen Bluetooth-asetuksiin ja yhdistä se Poen kanssa. Sinun tarvitsee tehdä tämä vain kerran. Parituksen jälkeen palaa sovellukseen ja klikkaa toista tarina. Jos tarina ei toistu Poen kautta, vaihda toistoasetus laitteelle ja takaisin Bearille. Jos ongelma jatkuu, katso UKK. Tarinan tallentamiseksi Poehen offline-toistoa varten käytä lataa-painiketta. On parasta olla lataamatta tarinoita suoratoiston aikana välttyäksesi häiriöiltä. Lopuksi tarinakirjasto antaa sinun hallita tarinoitasi. Voit toistaa, kopioida tai poistaa tarinoita tästä näkymästä. Kuvakkeet osoittavat, onko tarina tallennettu pööhön. Onto karhuikoni tarkoittaa, että tarina ei ole tallennettu. Kiinteä oranssi ikoni tarkoittaa, että se on tallennettu. Kopioidaksesi tarinan pöön, klikkaa onttoa karhuikonia tarinan nimen vieressä. Poen korvat vilkkuvat siirron aikana ja kuvake muuttuu oranssiksi, kun se on valmis. Poistaaksesi tarinan Poesta, napsauta kiinteää oranssia karhukuvaketta. Siinä on opastuksesi Poe Story Bearista ja Story Creator-sovelluksesta. Törsitysemme ja Poe nautitte tarinoiden tekemisestä yhdessä.